Kauhupeli elokuuseen kun jatkuu. Tänään on vuorossa peli nimeltä Lazaret. Lazaret on demo, joka piti julkaista koko versiona tämä peli siis jo alkuvuodesta, mutta eipä näkynyt. Toivottavasti tänä vuonna saavat vielä julkaistua. Tämä on siis laiva, joka on hävinnyt 4 vuotta sitten johonkin. Ja sit se on yhtäkkiä palannut takaisin. Ja nyt meidän täytyy selvittää, onko täällä elojääneitä. Jotain hirveätähän täällä siis on tapahtunut. Joten pidemmittä puheitta peliin. Olkaa hyvä. Joo, tässä pelissä on siis tällainen motion sickness -varoitus, eli jos koet, että tämmöinen vaappuva ja keinuva ympäristö tuo sinulle huonoa oloa, niin en suosittele pelaamaan tai katsomaan, mutta en haluaisi nyt olla väärä leuka, mutta kiitos kaikille 50, joka tämänkin tulee katsomaan. Tuli vaan ilmoittamaan, että laitoin tähän tällaisen pienen kaikuefektin, että tulisi enemmän sellaista fiilistä. Jos tämä on huono asia, kerro se toki kommenteissa, mutta jos pidät siitä, kerro sekin kommenteissa. Opin tämän sellaiselta YouTube-staralta kuin Daz Games. Kannattaa tsekata, kaveri on aika hauska tyyppi, mutta takaisin videoon. Okei, tää on kyllä hieno. Tässä on hieno atmosfääri tässä pelissä. Jaha. No niin, heti löydettiin tämmönen huone, missä on salkku. Ja siinä on salkussa on koodi ja mulla ei ole siitä mitään kärryä, mikä se koodi voisi olla. Tosi nopea, vaikka mä laitoin tätä hiljaisemmalle tätä pyöritystä tässäkin. Tässä hommassa. Miksi tää on näin nopea edelleen? Mä en tallentanut sitä. No niin, nyt on mukavampi huomattavasti. Perhana, ei tonne ei mennä. Miksi et sä juokse? Kävelet vaan tollain. No niin, it's locked. Tietysti se on locked. Miksei se olisi locked? No mennään alakertaan. I am walking slowly, mä kävelen hiljaa vain. Käytävät laivan on hiljaiset ja mä... Mitä? Mikä? Joo, heippa rallaa, älä koske minuun, älä. Moi, heippa. Hitto. Hitto, kun säikäädit. This is super rauhallinen juttu. Okay. You sit tight over there. Oh, what happened to you, man? Oh, man, look at my thieves. I can't be broken by hand. Niin, tämmöstä vanhaa rimaa. Ei, käsivoimat ei riitä. Ei. Mitäs täällä tapahtuu? Moikku. Sinne lähti joku. Hei parallaa. Mikäs tämä on? Some kind of... Hei, olkoon. Hei, olkoon. Osuuko mun? Mitä tuossa lukee? Hide. Do I have to hide? 1947. Olisiko tää se koodi siihen Great Quaisiin? Jotain vähän keikkuu täällä laiva. Laivalla kun nyt ollaan, niin laivathan keikkuu. Käydään nyt siellä 1947, kun se oli se. Jesus Christ! Why are you like this? Oh. Do you have time to talk about Jesus Christ? Ois hei tota, onks sulla liittymäasiat ei kunnossa? Mä tulin täältä kaapista kysyyn. Joo, täällä on taas tää kaveri. I'm just sitting here. Nobody can bother me anymore. Täytyy siis sillain niinku myöntää, että nää ketjut ja kaikki krumeluurit tässä, niin on kyllä erittäin hyvin tehtyjä ja melko kriipejäkin osaltaan. Oh, there's an elevator.
No kyllä noi ketjut ja kaikki kun tuossa heiluu, niin kyllähän se tietysti tuo semmoista eräänlaista fiilistä. Mulla ei ole siis mitään muistikuvaa, missä se oli se huone. Täällä. Hyvä. Täällä. No niin. Siitä sitten vaan. 1, 9, 4, 7. Ah, very nice. Okei. No niin, nyt meillä on tää Anchor Relic. Me ollaan joku, tää joku sairas tämmönen kulttijuttu, mutta siis mä uskoisin, että toi laitetaan nyt siihen vaakaan paikalleen, ehkä mahdollisesti jopa. Tää liikkuminen on hidasta. Naurettavan hidasta, siis todella hidasta. Jaha! Aivan, jaha! Jaha! Menikö se tän? Olit se kaveri, joka siinä... Sä olit se kaveri, joka istui tässä. Sä olit ihan varmaan se, oli se. Jesus Christ, nää äänet on scared. Oliks tää kaveri tässä? Voi tietää sitä todeksi, en. Mitä nyt tapahtuu? Hyvää hirveetä. Oh. They opened this door. Ha. Very nice. Very good. Very nice. Okay. Laiva suunnittaa. What is the name of... What? Stop. In the name of... Horror. Horror. Mä suosittelen erittäin lämpimästi pelaamaan tätä kunnon kuulokkeilla, koska tässä tulee ihan niin kuin helkutisti creepimpi. Oh no. Mä en luota noihin yhtään noihin kaappeihin, koska... Jesus Christ, se oli toi! Ai jaa, mikä sulla on? You have some parnacles over there. Parnaakkeleita. Give me the key. Thank you very much. I don't have anything to where I supposed to put the key. Shift, run! Okay. Run. Sä kävelet vaan nopeampaan, vähän pikkusen nopeammin. Miks mun pitää juosta? Lähteekö toi mun perään? Please God, no, help me! Help me, God, run away! Aha, no ei näköjään. Come on! Come on, the rising wind! Avain, okei, okay, mulla on avain. Mikä toi on? Tämä on se paperilappu, missä oli se koodi. Hei, moro, onko sulla liittymäasiat? Joo, on kunnossa liittymäasiat. Terve! Jesus Christ! Voinko mä tänne? Mikä homma? Come on, mulla on avain. Sä et voi tehdä mulle mitään. Ai, mä kiinni! Ai, mä kiinni! Okei, okay, no problem. No problem, I have no problem. Täällä oli se ovi, mennään tänne. Tää oli ovi. Käykö tänne? Yes. Tai no. Yes ja yes, miten sen nyt ottaa? Jos ei pääse alas pitteen mennä. Hän seurailee noita monitoreita, kaikki äänet kuuluu hyvin tänne. Kaikki on ihanasti, joo hyvä. Mä en nyt kauheasti kyllä, mä oon niin... Miksi täällä on näin jumalattoman pimeetä? Oh shit! Just go towards the light, man! Just go towards the light! Ei, tosta. Tuohon pitää ilmeisesti laittaa jotain, tonne ei pääse.
Oh Jesus, oh Jesus. Täällä on näin pimeätä. Okei. Tällä mä saan ne lankut siellä yläkerrassa auki, totta. Mut se huoneen ovi meni kiinni. Hei, come on! Ihme sekopää, hei mä nautin, mä irrotan tää oikein hitaasti. Tuntuu tosi hyvältä, nyt äkkiä helvettiin täältä. Aaaa! Näittekö te ton? Oh, Jesus Christ! Ei, mä en pysty tähän, hei, ihan oikeesti, hei, come on, mä en pysty tähän. This is so fucking scary! Mennään nyt avaan se ovi sieltä, se yksi luukku. Oi Jesus Christ. Se oli täällä. Oli. Täytyy nyt muistaa, sen pitkän käytävän päässä oli semmonen ovi, mihin täytyy laittaa jotain aurinkojuttuja. Mä menen täällä nyt ihan hulluna, mä en yhtään pelkää mitään nurkan takaa. Sä istut edelleen siinä. Rana! Aha, täällä oli ovi. The statue started to appear on the third day. It was just one, oli ensin yksi tai kaksi patsasta, mutta yhtäkkiä niitä tuli joka päivä lisää ja viikon lopussa niitä oli jo kymmeniä. Useita sivuja revitty pois. Jotkut niistä patsaista alkoi liikkua. Ne tappoi 3 ihmistä. When evacuating the quarantine areas, I whistled to the gate. Yllätän. Kun evakuoitiin, niin mä vihelsin mun miehistölle, niin yksi niistä patsaista vihelsi takaisin. We've only had one more fatality in last week. The sentient statue lords whistle back and it's proven an effective way to avoiding danger, though they won't respond if they're too close. Still, I think it would be the best result the rest of us to find a safe place to hole up now. There's not many of us left now. The engines have stopped, but we can get the bridges and something else on the ship, and it starts the corridors looking for survivors. The safest place for us now is in this room. I just hope it rescues me. Tää on ollut jo. Oh shit! Oh shit! Damn, boy! Yes! Flashlight! No ei tossa ollut myyty yhteen liittymiä, okei. Okay. Okay. Now I have no goddamn clue where I'm supposed to go. Paitsi, että nyt kun mulla on se taskulamppu, niin mennään kokeilemaan sitä käytävää, mikä oli ihan järkyttävän pimeä. Taas täällä. Voi kurjuus. Voi kurjuuksien kurjuus. Hetkinen. Siis täälläkin oli joku käytävä. Well no! Mä näihin piiloon en pääse. Se ei mitään. Mä oon tällainen pelaaja, mä tutkin aina kaikki kohteet tosi hienosti. Ei mitään. Come on! Kaveri pitää seinää pystyssä. Hyvää työtä. Very good job. Very good job. We're taking our jobs! I feel super uneasy. Menis mä kaikkien näitten ohi äsken, kun mä voi hyi herra. Mikäs tossa?
It can't be opened by hand. Tommonen pelti tinaritilä. Tinaritilä. Kyllä tinaritilä pitäisi aueta käsin. Se aukee käsin. Okei, tosta mä nyt otin. Hetkinen, kestikäs vittu toi on. Okei. I don't know where I'm supposed to go. This TV is on because it just suddenly started working. I don't know where I'm supposed to go. Hetkinen, mistä tämä on? It's like on the other side. Of course it is. Why it's not possible to be locked from this side. Okei, mä oon taas takaisin täällä. Kertokaa nyt, mihin pitää mennä. Jesus Christ, this is creepy. Tänne. Hei, miksi mä käyn nyt täällä? Kävinkö? En! Miksi mä missasin tän käytävän? Tuon täytyy laittaa jotain dioja. Jesus Christ, noi on kyllä kuumottavia. Miksi? Koska vaan ne rupee liikkumaan? Why you close the door, man? Please, no! Oh, shit! Mikä sieltä tuli? No niin. Nyt me saatiin joku kaveri seuraa. Helvetti, menee ihan kyllä. Ne ihan kylmät väreet! Hei, mä oon täällä kaapissa, hei! Haha! You stupid ugly monster! I'm at the closet, you know! Oh, hell no, man! Okei, se piti tätä ovea kiinni. This shit just get real. Like super real. Kello. Ei viisareita. Lalalala. Koodi. Hei, onkohan tää sama? 1 9 4 7. Ei. Ei kello. Kello, onko meillä kelloa? Do we have a clock? Do we have a clock? No, we don't have a clock, but we have a great big monster around here somewhere. Kello. Puoli 11.35 vai 36. Missä se on se kello? Pakko mennä tänne hetkeksi. Jesus Christ. You know, kun... Tiedätte, kun nää ei oo niinku... Nää ei oo kauhees niinku miellyttäviä meikäläiselle nää jouhupelit. Okei, 11.35. Juokse run, you son of a bitch, run. No, kun sä et oo liikkunut mihinkään, hyvä huppu. Jesus Christ. Okei, se on täällä, se kello täällä, se on tossa. Okei, ei, minä sinä haluu, sinä en halua. Eli 1 1 3 5. God damn. Okei, pick up screw. Täällä on turvakaappi. 11, okei, siis mulla oli tommosessa lukollisessa salkussa ruuvi. Ruuvi väisseli! Jesus Christ! Superstar! All we need is a Jurassic Jesus. Okei, ja täällä on se luukku, mikä pitää avata sillä. Tää on aika helppo muistaa, että tää ei oo kauhean iso tää laiva. Tai tää alue, missä täällä laivalla liikutaan, ainakaan vielä. Odotan innolla sitä, koska päästään juokseen tätä hirveetä hirviöä karkuun. Aha, nyt mä oon tässä äkkiä sinne. Mennä sinne, jumalista sinne.
Jaha. This is a some kind of dark room again. Moon sigil. Okei. Ja tässä on projector slides. Okei, mistä tää menee? Unlocked. Yes. Nyt mä pääsin takaisin tänne. Jesus Christ, mä luulin, että joku kattelee mua tuosta nurkasta, mutta missä mä oon? Veraja! Okei, mä oon täällä. Tää teki vaan tämmösen ympyrän. Hei, mennään nyt käymään siellä ovella, missä on se... Se... jutska, mihin se... Moon sigil pitää laittaa. Se iso kaiffarikin menee täällä jossain, eikö niin? Ei kun se oli täällä, no niin. Noin, nyt puuttuu toi aurinko, mutta nythän meillä on niitä... Niitä slideja, hei. Mennäs katteleen slaidit. No niin. Nyt etenee. Okei. Joo, toi huone, missä on toi laatikko. Okei. Takana on jotain. Okei. Jesus Christ, man! What the fuck? Ai. Vittu hirveä paniikki, oliko se tää huone? Ei. Oh no, man. Jesus Christ! Älä tee noin, Jouko, ei. Mä en voi sietää noita, jotka tuolta yhtäkkiä kurkistaa jostain nurkan takaa. Mä en nyt tiedä, missä se huone on, missä se oli se loota. Ei pääse. Täällä. Tossahan on toi pullo edessä. Ei kun nyt sitä pystyy liikuttaan. Oh man. Look at my hands are for shaking. Okei. Press switch. Okei. Now I got that one. Okay, take this. Pick up the sun sigil. And now I have to remember. Niin, täältä. Joo, täältä. Oliko se täällä, se kuuovi? En muista. Oli. Open the fucking door, man! Open the door! Mikä kestää? Oh fuck! Oh man, you are a bitch ass! Damn, boy! Oh no! Go! Run, you stupid! Run! Eikö sä tiedä, mitä juokseminen on? You're a big guy! Miten se on noin vitun nopee? Hei, kaveri! Oh shit! Jesus Christ! What the fuck? Ovi auki! Avaa se ovi! Come on! Mikä kestää? Noniin! Ei peikeret. Oh hell no. Thank you, man. Okei. Moikku. Kiitos, kun katsoit videon. Muista jättää tykkäys ja tilata kanava, jos video miellytti. Ja... Nämä kauhupelit ei ole mun juttu kyllä. Mutta silti jollain tavalla mä haluan niitä pelata ja jollain sairaalla tavalla myös kuvata teille sinne katseltavaksi näitä.
Sellainen oli Lasaret. Me nähdään seuraavan videon parissa. Moi.